Suomi vastaa Suomi. Tahdistoo. Heto. Huomio. Osastoo, seis! Käännös vasempaan, pain! Lepo! Kunnioitetut sotiemme veteraanit ja lotat, hyvät kainuulaiset. Tänään 13.3.2021 vietämme talvisodan päättymisen 81-vuotispäivää ja samalla Suomen Lottasfäärijärjestön perustamisen 100-vuotisjuhlavuotta. Olemme täällä Kajaanin kirkkopihalla muistamassa ja kunnioittamassa talvisodan sankarivainajia. Minun nimeni on Timo Koskelo. Tilaisuudessa lasketaan 4 seppelettä ja sytytetään kynttilä. 93 talvisodassa kaatuneen kajanilaisen sankarivainajan haudalle. Kainuun rajavartiosto on asettanut kunniavartioon sankaripatsaalle 2 rajavartioston sotilashenkilöä. Aseistuksenaan Suomi-konepistoolit, jotka tulivat kuuluisiksi talvisodassa. Kainuun prikaati on asettanut 3 varusmiestä Suomen lipun lippuvartioon. Lisäksi varusmiehet asettavat kynttilät talvisodassa kaatuneiden haudoille. Tilaisuudessa lasketaan seuraavat seppeleet. Lippuosasto, asento! Kotiseutu seppeleen laskee Kajaanin kaupungin hallituksen puheenjohtaja Teuvo Hatra. Sankarivainajien muistoa kunnioittain kotiseutu. Kainuun Lottaperinneyhdistyksen seppeleen laskee yhdistyksen puheenjohtaja Aila Alasalmi.
puolustusvoimain seppeleen laskee Kainuun prikaatin komentaja eversti Manu Tuominen. Sankarivainajan muistoa kunnioittain puolustusvoima. Ja Rajavartiolaitoksen seppeleen laskee Kainuun rajavartioston apulaiskomentaja everstiluutnantti Jarkko Kolehmainen. Talvisodan sankarien muistoa kunnioittain Rajavartiolaitos. Lippuosasto, lepo! Lippuosasto, asento! Käännös oikeaan, pein! Tahdissa, vars! Lepo. Kiitokset kaikille. Tilaisuus on päättynyt.